Uuden ostolaskun manuaalinen syöttäminen aloitetaan Ostot-osion uusi lasku-linkistä. Laskun syöttövaiheessa pakolliset kentät on merkitty punaisella tähdellä. Laskunumero voi sisältää sekä numeroita ja kirjaimia. Mikäli samalla toimittajalla on jo NetVisorissa lasku samalla laskunumerolla, tulee numeroa hieman muuttaa, esim. Lisäämällä laskunumeron perään B. Jos sama toimittaja lähettää tämän jälkeen sähköisen laskun samalla laskunumerolla NetVisoriin, lasku otetaan vastaan ja NetVisor huomauttaa, että samalla laskunumerolla löytyy jo lasku ostoreskontrasta. Toimittaja haetaan toimittajalistauksesta, eli toimittaja tulee olla luotuna toimittajalistaukseen ennen laskun syöttöä. Jos toimittajakortilla on tallennettu oletusmaksuehto ja pankkitili, periytyvät nämä muodostettavalle laskulle. Valittaviksi nousevat maksuehdot tulee olla tallennettuna laskutuksen asetuksissa. Mikäli maksuehdoksi valitaan eräpäivä, voidaan eräpäivä syöttää manuaalisesti laskulle. Muussa tapauksessa maksuehto lasketaan arvopäivästä. Jos arvopäivää ei määritellä, maksuehto lasketaan laskupäivästä. Kirjanpitoon lasku kirjautuu kirjauspäivän perusteella. Jos kirjauspäivää ei määritellä, kirjanpidon päivänä käytetään laskupäivää. Syötä laskun loppusumma sekä pankkiviiten numero tai viesti. Näistä jompikumpi on pakollinen kenttä. Laskun lisätietokenttään on mahdollista antaa tietoa, joka näkyy vain järjestelmässä. Laskun tallennuksen jälkeen lasku muodostuu ostoreskontraan. Ostolaskunäkymän yläosan muokkaa painikkeella päästään vielä takaisin laskun perustietoihin ja voidaan tarvittaessa muokata tietoja. Perustietojen alla näkyy hyväksynnän tila sekä tieto, onko laskua tilioitu sekä paljonko laskua on maksettu. Manuaalisesti syötetylle laskulle ei saada laskun kuvaa näkymään, mutta laskulle voidaan lisätä liitteet laskun oikeassa reunassa. Laskun käsittelyhistoria näkyy koko ajan laskun oikeassa reunassa ja käsittelyhistoriaan on mahdollista lisätä myös oma kommentti alareunassa.